Huomenta. Pyyn villitystä. Tarkoitus tekemään ja sitten vikaa katsoa peurojen ruokintapaikat, onko siellä syötävää. Eipä ne juuri paljon nyt syö vielä tässä vaiheessa. Sitten vie uusi supiloukku hajustumaan tuonne metsään. Ostin se, mikä Grand Fersi vai Grand, mikä se olikaan, semmoisen yleisloukun. Ja nyt vaan yhden kappaleen alkuun. Sitten 5 supirautaa ostin, ettei tappavaakaan, niin pitää rakentaa ne laatikot. Katsotaan, mitä kaikkea tänään tulee tehtyä. Nyt ekaan ainakin tuonne kokeillaan pyytäpillistä. Yllättäen ne alkoi tuulee ja vähän niinku mukaan satamaankin. Tuli vähän déjà vu pari viikon takaa, kun tulin pyytäpillittäen. Hirveä tuuli ja vesisade alkoi. Okei. Tänään on pyyt hiljaisia, ei vastaile, eikä se olisi tietenkin aina paras, että kuulee piipattelua ja siihen lähtee mukaan. On tässä maan poikuen nähnyt kyllä olevan, mutta ne on tänään tuolla tuulelta suojassa varmaan. Ellei joku peto oo syönyt niitä kaikkia. Tää käy kattelee yksi toinen paikka vielä. Vien samalla kauroja sinne elukoille. Tää käy ainakin katsomassa, että onko kaukalo vajunnut yhtään. Joo. Mä tosta yhden poikuen löysin, mutta vähän höntyyli itse sen kanssa. Ja ne vastaili alkuun ihan mukavasti, mutta ne haisto varmaan palaneen käryä. Ja
sitten ne vaikeni. Sitten jos ne vaikenee eikä ne vähän tuulee, niin ei kuule. Ne pitää välillä semmoista ihan pientä sirpsitystä ja sitten kuuluu tietenkin rapinaa, jos ne maata pitkin tulee. Niin. Jos ei ne mitään ääntä pidä pysyy paikoillaan puurunkoa vasten, niin jos ei niitä näe, mihin ne esimerkiksi on laskeutunut, niin ei siinä oikein ole mitään jakoja päästä. Sitten kun se siitä lähtee melkoista kyytiä liikkeelle, niin yksikin oli tuossa, kun mä istuin pillittämässä, niin kun näin, että jonnekin se lenti tuonne, niin istuin paikalle ja oottelin ja rupesin pillittämään, niin ei mitään vastausta ja sitten vähän rupesin vaihtamaan paikkaa, niin sitä haulikon kantaman päästä se lähti 1100 muille kinkeripiireille. Pitäisi vaan muistaa aina olla rauhassa, mutta ainakin niitä on, sehän on hyvä juttu jo. Meillä ei täällä, on seuratoimesta rauhoitettu tuo teeri ja noin muut kanalinnut pyytä saa käydä metästä. Mä en usko, että meitä käy. Välttämättä ei käy kukaan muu kuin meikäläinen. Ainakin aika harva. Tääkin on itse asiassa. Tähän mulla on niinku maanomistajan lupa käydä tässä. Tää ei oo niinku meidän seuran mestaa. Etupäässä koirareeniä ja sitten vähän haukkaamassa happea tänne. Vähän pienpeto paikkojakin tässä koitan kartoittaa. Tää on niinku meidän seura alueen niinku raja mailla. Että jos täältä löytyisi jotain hyviä paikkoja, mihin vois laittaa loukkuja ja rautoja, niin pysyisi niinku sieltä metsäalueen reunoilta poistelemaan niitä petoja, ettei ne tuu alueelle. En oo sitä pienpetoa hirveesti. Siellä on mielenkiintoa, on paljon enemmän kuin taitoa siihen hommaan, mutta onneksi YouTubessa on paljon aiheesta videoita ja Riistakeskus järjestää kurssejakin. Voi sitten oppia sitä aihetta. Mutta nyt sinne lähdetään sinne seuraavaan mestaan katsomaan ruokintaa, ehkä pyytä. Joo, täytyy siihen tuua. No ehkä ei vielä. Ehkä mä tuon sinne sitten myöhemmin. Onhan tuossa tavaraa. On tässä jotakin elukkaa käynytkin. Kamera ei ole vielä vireessä. Mennään sitten toiselle ruokintapaikalle ja virittelemään tuo supiloukku. No pyyt on tänään piilosilla, niin antaa niitä nyt olla. Tossa mä kävin kans vähän pillittämässä, mutta ei sillä mitään ollut. Tai varmaan oli, mutta ei sillä kukaan kun on lähtenyt kommunikoimaan. Mä käytän pyyllä näitä RC32 ja 2,9. Mä oon käyttänyt kyllä joskus, jos nuo on ollut lopussa, niin ihan savikiekkopaukkujakin. Ajattelin, että vois kokeilla pienoiskivääriä, vois kokeilla joskus ihan mielenkiinnosta. Tässäkin näyttää nyt olevan vielä kyllä ihan tarpeeksi viljaa. Kertokaa mestarit, että mikä on elukka, joka heittää tuota ihan syömäkelpoista viljaa tuohon maahan. Mulla on sama homma tuolla omalla ruokintapaikalla.
täyden tynnyrillisen melkein ne on nakellut siitä kaukalosta sinne maahan. Onko se vaan peura vai mikä juttu tuo? Sen mä tiedän, että närhi vissiin levittelee ainakin, mutta tuo on kyllä niin massiivista, että ei viime vuonna, en kyllä muista, että olisi niin käynyt, että melkein koko tynnyri olisi mennyt nakeltu vaan maa. Joku höyhenhän tuossa kyllä on. Ehkä se joku lintu. Mutta täältä pitäisi nyt miettiä sitten se, että miten sen supihomma oikein toteuttaa loukun. Nimittäin kun tuossa meillä on kivi, nuolukivi. Ja tuossa se on käynyt nytte. Tuossa on kamera, niin tuossa on supi käynyt monena iltana 7-8 aikaa. Ja mä oon sen kerran nähnyt kaksi supea tuossa tiellä. Ja nyt kun mä oon katsellut niitä juupituupoja ja muun muassa toi metsästäjän vuosi ja mitä näitä muita on, niin siellä niissä aika monissa on, että tie laita olisi semmonen hyvä paikka. Tai sitten lähellä vettä. Tässä nyt on käytännössä vesi, ei ole niin lähellä, että mä en usko, että sillä olisi merkitystä. Se on kyllä molemmilla puolella vettä on, mutta siinä on satoja metrejä matkaa. Useita satoja metrejä. Sitten mietin, että tuossa olisi tuota tietä myöten, niin siinä nousee tuommoinen mäki. Ja mietin, että jos laittaisi siihen tien varteen sen vähän korkeammalle kohdalle, tai korkeammalle kohdalle, niin tuossa siitä valuisi molempiin suuntiin se haju, koska tuossa tiellä ne tosiaan liikkuu kyllä silloin kaksi supea. Mulla on siihen se loukkuvahti, mutta se ei ole vielä tullut postissa. Mä ajattelin, että mä laitan nyt viikonlopuksi sen ihan vireeseen ja sitten viikossa kun lähden reisuun, niin pistän sen niin, että se ei laukee. Niin sitten ne saa tututella siihen ja sitten kun mä saan sen loukkuvahdin, niin pistän sen ja sitten jos on poissa, niin joku toveri saa käydä lopettamassa sen, koska Sari ei suostunut, vaikka mä lupasin kouluttaa aiheen. Niin hirviäkin tuossa käyttäessä syömässä on ollut vasa ja emä. Niin mä tajan tehdä, en mä sitä tähän nyt laita. Pistän tuon tien varteen niin sille, että se on helppo tarkastaa. Okei. Ei nyt tästä ihan mäen päältä löytynyt semmoista aivan huippupaikkaa. Ja nythän tietenkin on aina osa mielestä tätä ei pidä peittää ollenkaan, vaan pistää näköiselle ja osa mielestä pitää vähän peitellä ja sitä rataa. Mutta mä nyt laitoin sen tommosen kuuseen, tai niinku hankasin sitä maahan, että se menisi mahdollisimman niinku silleen tasaisesti, että se ei heilu siinä. Sitten vähän oikeastaan nuo kuuset etupäässä tai nuo oksat sitä varten, että se ei tohon tielle välttämättä näy ihan heti. Ja sitten kumminkin, että tuo luukun näkee aika helposti tuosta katsomalla, että onko se auki vai ei. Sitten kalaa nakkelin tuohon pitkin poikin. Tässä oli ohje metsästäjän vuosikanavalla ainakin, että enemmän kalaa tuonne ulkopuolelle kuin itse tuonne loukkuun. Ja sitten mä jätin tähän ulkopuolelle muutaman kalan palaan tonne silleen, että ne on vähän niinku piilossa. Et sitten jos ne sieltä katoo, niin todennäköisesti siinä on käynyt jotain muutakin kuin närhi. Ja sitten tää aukko ehkä olisi voinut olla vähän niinku enemmän silleen tavallaan piilomassa, että se närhi tai muut ei mene tuonne sisälle, mutta se on nyt nuin ja mä huomenna tuun tietenkin tämän katsomaan ja sitten viikonlopuksi tosiaan laitan niin, että siellä pystyy kulkemaan, mutta että se ei laukee toi loukku, että ne oppii. Siinähän on nyt valtavasti, se on suoraan liikkeestä kaupasta käytännössä tuotu tuohon ja hajujahan siinä on vaikka kuinka paljon, mutta ainakin jos näkee sitä kalaa, jos lähtee tosta, että täällä jotakin kävisi ja sitä rataa. Mutta se on nyt siinä vireessä ja toivottavasti sinne menisi ainakin joskus sitten supia ja jos ei sen tähän alan nappaa, niin mä katselen joku toisen paikan sitten parin viikon
päästä. Ja... jees. Miltä se tuolta tieltä näyttää? Se näyttää just siltä, niin kuin joku olisi naamioinut sinne loukun. Siellä se on. Jees, mulla on nyt vaan tää yksi loukku, niin se nyt jos mä vähän joudun käveleen tuohon. Mutta sit jos niitä olisi paljon noita kymmeniä loukkuja, niin pitäis miettiä tarkkaan. Jees, ok. Mä lähden jatkaa, jos niitä minkkiloukkuja tekis sitten raudoille laatikkoon. No niin, sitten päästiin tähän minkkiloukkuhommaan. Ja mä en kuvannut tästä nyt mitään tekovaiheita, koska tää oli taas vaikka maailmasta löytyy kuinka paljon näitä erinäköisiä malleja, niin silti siinä aina on tusaamista, kun jotain tekee. Nyt mulla on tossa värkit viiteen, mulla on tossa viidet raudat mulla on. Ja tein niinku valmiiksi noin osat koottuna on, eli Jalmarin Duke-boksikahan tää malli nyt sitten oli. Eli täällä on nyt mulla on 64mm reikä, koska mulla oli 64mm sopivin koko noista kuppiteristä reijät. Sitten tänne tulee nämä heti tappavat Duken 120 raudat. Tietenkin tuonne päähän tulee vielä verkko, mutta mä leikkaan ne nyt kaikki yhtä aikaa. Ja tämän kannen mä nyt tein tämmöisellä periaatteella, että se työnnetään tuolta päästä tommoseen loveen. Tääkin eli koko ajan vähän tää systeemi. Ja sitten täältä päästä se tulee sitten toisen leveäkantaisen ruuvi alle, että se siinä pysyy. No ja tässä on se periaate, niin kuin nyt varmaan ne ketkä loukkuja on käyttänyt, niin mitäs mä löytäisin muuta kuin oman käden. Mä väitin tosta jonkun, millä mä demonstroin tuon toiminnan. Okei, katsotaan tää, miten tää laatikko toimii. Eli kansi tietenkin normaalisti päällä ja täällä nämä aukot on sen kokoiset, että sinne ei kättä pysty lapsikaan työntämään. Ja tosiaan tänne päähän, missä tää verkko on, tänne raudan taakse tulee jotain syöttiä. Kaikki nyt ei syöttiä käytä, mutta kuitenkin tänne se halutaan saavan tai tulevan sen minkki. No se minkki tulee täältä sitten jostain näistä reiistä ja osuu noihin viiksiin, mitkä tuossa raudassa on. Ja sen jälkeen se räpsähtää. Tavoite olisi niin, että se toinen noista raudoista ottaa sitä niskaa ja toinen sitten selkää. Niin sen takia tuo täytyy tuo lovi olla tuo mallinen, että tuo mahtuu leviämään tuolla toi rauta täyteen mittaan. Että se lyö täydellä voimalla. Jes, semmosia. Nyt mä rupean naputtelemaan niitä. Mä oon nyt vetänyt noilla kompuralla ja noilla ihan naulapyssyllä tällä jään. Se on nopsa tehdä. Semmonen päivä tänään, eli vähän kanalin tuhommaa ja ruokintapaikkoja ja supiloukkua ja minkin rautalaatikoita. Hei.